Tervetuloa seuraamaan vuoden 2024 vanhoja tansseja. Me olemme teidän juontajanne Salla ja Nella. Vanhojen tanssit ovat yksi odotetuimmista tapahtumista lukion aikana, jolloin pääsemme nauttimaan musiikin virrasta ja tanssin huumasta. Tänä vuonna me olemme saaneet upeita sekä monipuolisia pareja 8 kappaletta. Parit koostuvat tänä vuonna lukion ykkösistä, kakkosista, kolmosista sekä muiden koulujen opiskelijoista. Eiköhän oteta parit sisään. Antakaa huikeat aplodit vuoden 2024 pareille. Bea ja Ville Harris. Katariina Hokkanen ja Ansa Poikonen. Suvi Kustanen ja Alja Mankinen. Elina Hokkanen ja Veele Stali. Iia Kangas ja Lukas Harris. Meela Vinkkilä ja Joe Hänninen. Näin Kustanen ja Emma Kangas. Ensimmäisenä meidän upeat tanssijat tanssivat Kikapoa. Kikapo on vanhojen tanssien rytmikäs klassikko, joka tanssitaan vuosittain yleensä aloitustanssina. Tanssijat, olkaa hyvät. Thank you.
suosittuin meistä maailmalla ja on tyyliltään lumoava sekä hempeä. Tanssijat, olkaa hyvä. Gay Gordons. Gay Gordons on skotlantilainen päätä huimaava kansantanssi. Tanssin rytmi on nopea ja askeleet mitä vaikeammat. Tanssijat, olkaa hyvä.
Yleisvalssiin saavat osallistua kaikki, eli myös yleisö itse. Ottakaahan siis kaveri vierestäni mukaan tanssimaan. Tanssijat ja yleisö, olkaa hyvät. Oh.
tanssina tanssijat esittävät meille Virginia Reelin. Virginia Reel on kuuluisa parempaisu tanssi, joka kattaa sisälleen piirteän musiikin sekä rytmittävät askeleet. Tanssijat, olkaa hyvä. Thank you.
tanssina tanssijat viihdyttävät meille Grand Squarella. Grand Square on kuuluisa neljätanssi, joka on luonteeltaan hupaisen monimutkikas. Tanssijat, olkaa hyvät. Grand Square. Side with your name.